Tervetuloa uuteen haastatteluun. Pässärin haastattelu. Mitkä niksa? Kuka nyt taas täällä on? Hei, mä tietenkin. Mä oon Sä oot ollut ihan vitun monessa videossa. Sä oot ollut lähes kaikissa. Mä oon ollut kaikissa. Joo, mutta mikä sun nimi on? Veiron. Niko. Robin Ballström. Kirjus Eemeli. Ja kuinka hyvän näköisenä sä pidät itseäsi asteikolla 1-10? 7. Mitä pitäisi korjaa, että saisit 10? Pituutta. Paljon pituutta. No joo. Oot sä nyt mua pidempi? No joo, no mut... Muutama sentti lisää 10. Okei, sä oot 10. 10. Mä en tiedä. No, Mä voin vastata. älä nyt jokaisen sano, en mä tiedä. Sun pitää nyt vastaa. Mistek. Mikä? No, kuinka hyvän näköisenä sä pidät itsesi? Vittu varas. 5. Kyllä mä sanon 5. Paljon... Vittu sä oot 10, vittu. Siis... Paljon... Niko, mistä on? Paljon... Vittu. Mitä pitäis... korjata, et... Vittu, tuu sä haastattelu. Mikä oli tää haastattelukuvio? Asteikolla 1-10. Kuinka hyvän näköisenä pidät? No kuinka hyvän näköisen sä pidät? 5/5. Maks. 5. Mitä pitäis parantaa, että sä oisit täyskymppi? Sä oot kyllä kymppi. Ei maksaako se? On Mekko ja Hame. Juona. No sinä oot sitten, hei. Mikä sun nimi on? Yhtään herää. Make 67. Kuinka hyvän näköisen sä pidät sun itteäs? Kuinka komeena? 1-10. Rehellisesti. Mä menen seuraavaksi. Mä tää pornoa. Vittu mikä persee. 10. Okei, hyvä. Niinhän sä ootkin. Hauska tutustua Robin. Hauska tutustua Robin. Samoin. Hyvät käytöstävät. Asteikolla 1-10. Kuinka hyvän näköisenä pidät itsesi? 10. Kamaa, et sä 10 oo. Paska, mä oon 10. Kamaa. Et sä oo ihan 10. Oon. Okei, hyvä. Mä vaan koitin, että sun toi itsevarmuus ei mehte. Joo. Fuck ne kaikki, ketkä aliarvioi itsensä. Kaikki Suoraan, kaikki on vaan 10 vittu. Kuka meillä on täällä tänään? Tänään täällä on Hilla. Hauska tutustua Hille. Kiitos. Joku retu. No niin, pääsit sinne. Asteikolla 1-10. Kuinka hyvän näköisenä pidät itsesi? No ehkä sellainen 6 tai 7. Mitä pitäis korjaa, että sä olisit 10? No vähän pienempi otsa. Eli sulla on, sä oot vittu Megamind. Okei. Kuinka hyvän näköisenä pidät itsesi? Rehellisesti. Sun mielipide. Rehellisesti. 11. Ai vittu. Sanotaanko 8. 8. Mitä pitäis korjaa, että sä olisit täys 10? Ehkä vähän laittaa. Okei. Okei, mä luotan sun, että se on hyvä sitten. Mikä sun nimi on? Älä mua vittu haastella, vaan Aleksia. Alex. Älä mua vittu haastattele kuin Veikkoa. Haastele sitten mua. Okei. Mikä sun nimi on? Veikko. Hauska tutustua, Veikko. Kiva tutustua. Asteikolla 1-10. Kuinka hyvän näköisenä pidät itsesi? 8. Miksi just 8? Miksi ei vaikka 10? Koska mulla on tänään hiukset huonosti. Mitä pitää, jos hiukset on hyvin, niin sä oot 10? Joo, sovitaan niin. Okei, hyvä. Kova Erkka. Näkyykö se Erkka tässä? Eikö haastatellaan tätä toista YouTubettajaa? No niin, mikä sun nimi on? Matias. Ja mikä YouTube-nimi? Päällä. Mikä sun nimi on? Matias. Mikä YouTube-nimi? Official Malts. Käykää kaikki seuraa Official Malt. Niinpä. Se on mun... Mä oon editoinut sen yhden videon, mutta se on ihan paska.
Niin on ihan paska. onko sitten uusi video parempi? Morjesta kaikille, se on Malts täällä uuden videon parissa. En mä tiedä. Okei. Mikko, täällä koitetaan tehdä video, voitko painua vaikka mun syliin? Joo, hyvä. Hauska tutustua, Matias. Juu. Samoin. Noniin, asteikolla 1-10, kuinka hyvän näköisenä pidät itses? 8. Miksi just 8? Miksei vaikka 10? No, koska... Mitä pitäis korjaa? Ei mitäänkö? Haluut olla 8 vaan. Haluut olla vaan 8. Varmaan vähän naamaa ja... Että... Ei oo niin iso maha. Okei. Eli siis haluut käydä enemmän salille, enemmän lihaksia. Joo. Ja haluut olla semmonen maskuliininen. Joo. Joo. No niin, Ripi. Eikö siis aloitetaan ensin, että mikä sun nimi on? Lebron. Okei, Lebron. Mä laukean aina joka ilta Lebronille. Hauska tutustua, Lebron. Joo. Niin Joo. Mikä... Asteikolla 1-10. Asteikolla 1-10. Kuinka hyvän näköisenä pidät? Asteikolla 1-10. Asteikolla 1-10. Kuinka hyvän näköisenä pidät itses? Ehkä 0. 0. Miksi just 0? Ei, mä sanoin asteikolla 1-10. Sä et voi antaa 0 itsellesi, koska siinä ei ollut vaihtoehto. 1. Kama, et sä oo 1, sä oot 10 vittu. Sä harrastat koripalloa ja se on kaikkien tyttöjen type. 1, koska mä oon humble. Mikä on humble? Voit sä selittää mikä? Mä en tiedä. En mä ymmärrä. Okei. Joo. Kuka meillä on täällä tänään? Lenno. Hauska tutustua, Lenna. Joo, no niin meppä nyt asiaan. Hauska tutustua, Lenna. Sano, että hauska tutustua. No hauska tutustua. Joo. Asteikolla 1-10. Kuinka hyvän näköisenä pidät itses? 7,5. Miksi just 7,5? Miksei vaikka 10? Mitä pitää muuttaa, jos se olisi 10? No kun mä en näytä Otolle. Mitä mun blondi, pitäis sanoa? Sä oot blondi, sä oot vitun komea, sulla on hyvät jawline. Äijä, sä oot 10. Sä oot 10. Turpakin. Onko vielä muuta? Onko vielä nolaamista Lennalle? Kuka meillä on täällä tänään? Elis. Olisiko tutustua Elis? Joo. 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 Asteikolla 1-10. Kuinka hyvän näköisenä pidät itses? 5. Miksi just 5? En mä tiedä. Mitä pitäis muuttaa, että saisit 10? En mä tiedä. No vähän tänne, älä sua ei näe kameraa. Niin mitä pitäis muistaa? Pituutta. Paljon pituutta. No, Mikä ikäinen sä oot? 10. Ja paljon pituutta sä haluut, et kuinka pitkä sä oot? 160. 160. Okei, tuo on aika hyvä. Eli ei ihan muun pituinen. Kuitenkaan. Ei. Joo, se oli liian pitkä. 10-vuotiaana. Joo. Joo. Mikä sun nimi on? Vivian. Moks. Alex. Egor. Miki. Haluatko tutustua, Miki? Kiitos samoin. Okei. Asteikolla 1-10. Kuinka hyvän näköisenä pidät itses? 5. Miksi just 5? 5 on hyvä numero. Tulee kokeistakin 5. Mitä pitäis korjaa, että saisit 10? Mitään ei oo tehtävissä. Eikö? Siis sä oot vaan 5. Joo, me vittuu hetken. Mä oon vaan 5. Damn. 5 on mun sydämessä. Hei, sä oot 10. Mä otan osaa. Kiitos. Haluatko tutustua, Vivian? Joo. Joo. Kyllä. Noin. Vittu. Asteikolla 1-10. Kuinka hyvän näköisenä pidät itses? En tiedä. Ei voi vastaa, en mä tiedä. En tiedä. Varmaan, en mä tiedä. 7. En mä tiedä. 7. En tiedä. Paljon pitäis muuttaa, että saisit? En mä
tiedä, mä haluan ruskeat silmät. Ruskeat silmät. Onko muuta? Ei. Okei. Ja pitkemmin hiuksei. Sulla on pitkät hiukset. Ei, mä haluan tänne. Tuo on aika rare. Hauska tutustua, Alex. No moi moi. Joo, moi. Okei, hyvä. Asteikolla 1-10. Kuinka hyvän näköisenä pidät itses? 6, eikö 7? 7. Miksi just 7? No mä vaan tiedä. Aa. Ei aina oo 10. Ai, niin, sä haluat, että sä oot vaan 7. Joo. No mitä pitäis muuttaa, että saisit 10? En mä tiedä. No. Noniin. Sä tuut. Okei. Noniin. Moikka kaikille. Pidä turpaskin. Noniin, moi kaikille. Nyt mä haastattelen Mikael Valjakkaa. Joo. Okei. Mitä mun piti kysyykään? Asteikolla 1-10. Okei. Asteikolla 1-10. Kuinka hyvän näköisenä pidät itses? Kuinka hyvän näköisenä pidät itseäsi? 6,5. Miksi? Koska ei ikin voi olla silleen 10. Sama mitä Allul, koska et sä voi nyt sille itse sanoa 10, koska Niin aina ei ikinä ei ole. et sä voi sanoa itse 10 sille, koska niin. Mutta sä et oo itse varma itses. Niin silleen Sä et oo itse varma itses. kyllä mä oon Sä oot 10 vittu. no silleen kyllä mä pituudelta ehkä monen muijan mielestä on silleen Vitun kameraa vitsi. kyllä mä ehkä monen muijan mielestä on silleen pitkä, mut en mä itteeni pidä silleen pitkään, koska mä oon ehkä meidän suvun lyhyin ja tälleen. Tiedäks? En mä ikin voi sanoa itteni 10, koska niin, syyt pitää itteen 10. Okei, pidä nyt turpaskin. Kenes mä haastattelisin? Kuinka hyvän näköisenä sä pidät ittees asteikolla 1-10? 10. Miksi? 10. En tiedä. Okei, joo. Okei, sä menit sen. Pidä turpas kiinni. Anna se mikki. En anna! Okei, nyt loppuu Eeliksen show ja nyt siirtyy Maxille. Mikä on isoin red flag muijas? Tai äijäs, mä en tiedä, onko se homo. No okei, vaikka muissa. Iso red flag. Vittu. No niin sano. Mä en nyt tiedä keksi vaikka, jos ne on läskejä. Entä mikä on green flag? Jos ne ei ole läskejä. Ei vitussa. Laita tykkäys videoon. Tehkää kun tää tyyppi sanoo, laittakaa tykkäys. Analisassia. Seuratkaa analisassia. Ei, se on Maxin kanava nykyään. Kanavassa. Maxi kanava analisassi. Joo.